Tervetuloa kotimaisen peliohjelman gamerin pariin. Mä oon Jarkko. Ja minä olen Tontsa. Tällä kertaa muistellaan lämmintä kesää, koska nyt on jo viileämpää syksyä. Ja muistellaan tätä Summer of Arcadia, jota XBL:ssä taas oli. Siellä tuli peli nimeltä Dead Light pelattavaksi. Ja tällä kertaa me kerromme teille siitä. Mies hyppii ja pomppii ja pistää zombeja nippuun. Jos joku ei tiedä, mikä tämä Summer of Arcade on, niin se on tämmöinen Microsoftin kesäkampanja, jolloin tulee muutamia uusia Xbox Live Arcade-pelejä, jotka on yksin oikeudella käytännössä boksille. Ja jos ostaa kaikki ne, niin saa yhden pelin niistä ilmaiseksi, vai tai siis käytännössä saa jonkin verran niitä Microsoft-pisteitä takaisin, jolloin tavallaan saa yhden ilmaiseksi. Ja me tietenkin olimme niin ihania ja nohevia, että Killi lähetti meille kasakaupalla koodeja. Kaikkia koodeja kaikki tuli. Yritetään nyt niistä parit kuitenkin tekemään arvioksi asti teille. Aloitetaan Dead Lightilla. Gamer Facebook-ryhmän äänestyksen perusteella pitäisi myös Tony Hawkia tuoda teille, joten katsotaan, jos lähitulevaisuudessa isketään ruutuihin. Mutta tänään on Dead Light, ja Dead Light kertoo ajasta, jolloin jälleen kerran on zombiongelmia. Ja vaikka zombit nyt onkin jo tuntuu, että ne on täysin läpikulutettu klisee jo peleissä, niin Dead Light onnistui silti olemaan aika miellyttävä kokemus, ainakin mulle. Tämä oli vähän erilainen lähestymistapa, että aika sinällään on jo kummallinen. Tämä tapahtumapaikka on Seattle ja vuosi on 1986. Joka kyllä jää vaan aika lailla paperilla juoniasetelmaksi, koska itse pelissä se ei juurikaan Eipä se näykkä, että siellä on jotain lehtileikkeitä, josta voi katsella jotain historiallisia tapahtumia, mutta joka tapauksessa jonkinlainen ikävähkö virus on päässyt leviämään ja sitten tavalliset ihmet muuttuu tämmöiseksi typeriksi zombeiksi, tai tässä pelissä niitä kutsutaan nimellä Shadow, varjot, ei sukuanille Babylon Vitosen Shadowille, että kiitti vaan ja terveisiä niille. Terveisiä sinne. Okei, tosiaan ei mitenkään originelli asetelma, mutta sehän justiin mittaa sitten vähän pelin laatu, että miten pystytään tällaista jo nähtyä asetelmaa käyttämään hyväksi, ja Dead Light onnistuu luomaan aika miellyttävän atmosfäärin itselleen. Totta kai mainita heti alkuun, että pelistä voi tulla mieleen parit muut hauskat 2D-seikkailu putslepelit, kuten vaikka nimenomaan Limbo. Limbo ja toinen oli mitä verrattu Shadow Planet. Kyllä, juuri näin. Nämähän ne oli siinä. Elikäs hahmot ovat varjoissa etualalla. Tämä on lähinnä 2,5D:tä, että tapahtuu takana kaikkea kivaa ja nätille näyttää, mutta että niin kaikki action tapahtuu kuitenkin ihan vasemmalta oikealle etenemällä. Joo, Unreal Engine 3:lla mennään, mutta tosiaan niin päähahmo on pelkkä siluetti, siis päähahmo on tämä Randall Wayne, kyllä, jolta on taas kumma kyllä perhe kadonnut, vaimo ja tytär on hukka teillä, ja sitten nämä selviytyjät siellä yrittää päästä eteenpäin. Ja turvapaikasta sitten toiseen, ja sitten on myös kunnon kaoottinen fiilis, ja siellä on uusi tällainen, oliko se New Law-niminen vai mikä tämä oli? The New Law, tämmöinen semipuolimilitanttiryhmä, joka sitten yrittää jollain tapaa ylläpitää järjestystä. Ja mutta kyllä, onko se sitten niin hyvä asia, niin se on sitten toinen juttu. Kyllä vaan, se on täysin toinen juttu. Näin sitten edetään turvapaikasta toiseen ja leppoisia putseleja ratkoen. Ei pidä luulla, että mitenkään tylsää on koko ajan, että se limpomainen tunnelma sopivasti katkaistaan välillä sarjakuvamaisilla välianimaatioilla, jotka kertoo ihan mukavasti tarinaa ja on yllättävän nätin näköisiä nekin. Ai jaa, mun mielestä ne oli aika silleen amatöörimäisesti piirretty. Mä en tykännyt, se oli ehkä heikoin osa-alue tässä pelissä. No joo. Siis monissa peleissä on paljon parempia Infamousissa esimerkiksi ja no, Motor okay. Storm Apocalypsessa sun muissa, mutta nämä jäi jotenkin valjuksi mun mielestä. No tarina on silti kuljetti eteenpäin.
No tarina kuljetti eteenpäin, joo. Ja sitten aina välillä, koska maailma on kauhean synkkä ja pimeä tässä pelissä, niin sitten välillä tulee myös takaumia, jolloin päästään myös vähän valoisampiin aikoihin, mutta silti hahmot olivat silti vain varjoisia silhuetteja edessä, mutta silti ne mukavasti toi sellaisen fiiliksen, että ennen kaikki oli paremmin, kun ei zombit ollut hyökkäämässä päähän ja puremassa ja niin poispäin. Nämä zombit, kun ne on tosiaan ihan tavallisia ihmisiä, jotka on vain viruksen tartuttamia, niin niillä ei sinällä ole mitään yliinhimillisiä kykyjä, eikä ne kestä mitään yliinhimillisen paljon osumaakaan varsinaisesti. Alussahan tämä Randall on aseeton. Se ei pysty oikeastaan mitään muuta tekemään kuin harhauttamaan niitä zombeja. Se huutelee sieltä, hei, tänne näin. Ja sitten tympät zombit ja hyökkää sähköjohtoihin ja kuolee. Mutta sitten Randall on nokkeella, löytää kirve ja sitten hutkitaan. Ja totta kai myöhemmin saadaan myös lyijyä tarjoltavaksi kolmen ateriamuodon muodossa näille kyltymättömille zombeille, joten meininki vähän helpottuu. Mutta että niin, se, ehkä toi tappaminen kuitenkin oli sitten se sivuseikka, koska niin nämä sai myös tapettua sellaisilla ovelilla murskaamalla autojen alle ja pudottelemalla juttuja näiden päälle, että niin ei tässä tappaminen ole pääasiassa, ja kuitenkin niitä pystyy juoksemaan aina pakoon. Juuri näin, ja siis koska tämä Randallkin on ihan tavallinen dude, niin sillä on kaikille semmoinen jännä ominaisuus kuin stamina. Se ei vaan jaksa heiluttaa sitä kirvettä hirveän monta kertaa, se väsyy kerta kaikkiaan. Kerta kaikkiaan. Joten jos varsinkin tulee vähänkin isompi joukko zombeja, niin paras taktiikka on vaan houkutella ne jonnekin ja sitten yksitellen poimia niitä, jos ei niinku muuten pääse eteenpäin. Tai sitten kutsuu luokse ja hyppää yli. Niin, se voi myös niinku hypätä yli tai työntää niitä sitten jonkun, joo, reunan yli. Kyllä, hyvin tällainen, tämä hyvin aidon oloinen tunnelma on, joka itse asiassa viekin aasinsillan kautta seuraavaan ominaisuuteen. Eli kritiikkiä oli puhuttu, sanottu siitä, että pelin kontrollit ovat hyvin oudot ja ei kovin vastaanottavaiset, mutta niin mä olen tästä täysin eri mieltä, koska just niin on puhuttu, että Randall on mies. Se ei ole mikään Super Mario, joka pomppaa saman tien ylös, kun annetaan nappia, vaan siinä on sellainen ponnistusvaihe. Ja kyllä mä sen ymmärrän, että kaikki ei varmaan dikkaa siitä, että niin, joutuu vähän kelaamaan sitä, että miten pystyy hyppimään seinistä ja tällaista. Että se ei saman tien hypi, koska se joutuu ponnistelemaan. Kyllä, siis sen hahmon liikkeessä on samanlaista inertiaa ja massan tuntua ja momenttia, niin juuri. Vähän niin kuin tässä aikanaan oli ensimmäisessä Prince of Persiassa 80-luvulla sitten tässä klassisessa Amiga PC-pelissä Another Worldissa, eli jos se ahmo lähtee juoksemaan, niin se vähän kiihyttää, sitten jos se vaihtaa suuntaan, niin se ei niin kuin, se vähän niin kuin nojaa taaksepäin. Se on ihan totta, tuo Prince of Persia tuli justiin mieleen. Joka sitten johtaa just siihen, että niitä hyppyjä sun muita joutuu ajoittamaan vähän tarkemmin, että mulla tuli yhdessä kohtaa semmoinen, mä haluan, että peli bukaa, että mä en vaan päässyt eteenpäin. Mutta siinä vaan piti se seinähyppy ajoittaa niin tarkkaan. Että joo, näitä kohtia tuli joita, että joutui miettimään, josta päästään taas kerran toisen aasin sillan kautta. Naurettava sananparsi. Mutta päästään näihin putsleihin, jotka on sitten tämän pelin kuitenkin se clue, joka vie eteenpäin. Putsleja on jonkinlaisia, mutta ne ei missään vaiheessa kohoa ollenkaan niin vaikeaksi, että turhautuisi. Ja se oli sen takia, että teki tästä pelistä erittäin mietittävän välipalan. Oliko Tonterilla erilainen fiilis? No ei ne sinällään älyllisesti vaikeita ollut. Ja niiden vaikeus perustui just siihen, että äkkikuolemia tässä pelissä riittää. Niitä semmoisia trial and error-kohtauksia oli aivan liikaa mun mielestä. Sitten varsinkin siinä keskivaiheella peliä, kun mennään semmoisen The Ratin, mies, sekava mies, joka asuu, joo, maan alla, ja se on sinne virittänyt kaikkia ansoja, niin siellä eteneminen se niin kuin sekoitti sen pelin rytminkin jotenkin kummasti, ja se oli vähän semmoinen turhauttava kohta. No siinä meni kyllä realismin kanssa ihan päin puuta ja kuoltiin, mutta se oli tämä The Rat-niminen henkilö tosiaan rakentanut sinne viemäreihin oma pikku katakompissa, siellä on ansoja, jos jonkinlaisia. No mutta silti mulla oli aika mukavaa, ja mä tykkään siitä tunnelmasta, mikä sielläkin oli, ja en mä niin kuin valittanut missään vaiheessa. Varmaan sen takia justi, että ne putslet, mitä siinä oli, ja vaikka siinä tuli pari äkkikuolemaa, niin ikinä ei tullut sellaista kohtaa, että joutui kymmeniä kertoa hoonaamaan ja hakkaamaan. No mulla valitettavasti tuli. Siis, ja sitten mulla kerran siis peli yksinkertaisesti vaan bukas. Siis se niin kuin semmoinen platformi, se ei enää tullut takas, mistä mun olisi pitänyt päästä eteenpäin. No, koska se platformi vei semmoiselle piilotetulle alueelle, josta sai sitten niin kuin tämmöisen pysyvästi sitä terveyttä lisäävän paketin. Niin, joo. Mutta kun mä just satuin kuolemaan, kun se platformi oli matkalla sinne, niin se peli sitten sekosi siinä ja se sitten ei osannut. Minä palasin samaan paikkaan, mutta se platformi jäi sinne toiselle puolelle.
mulla oli pakko palata, niin kuin, käytännössä aloittaa koko kenttä alusta, koska siinä ei voinut niin kuin, palata jotenkin checkpointissa taakse. Tai niin. Checkpoint mutta oli aika hyvin tässä kuitenkin laitettu, vaikka tulikin sulle tällainen bugi vastaan. Ei koskaan ollut liian kaukana. No joo, totta. Mutta sitten oli toinen semmoinen, mikä tavallaan liittyy vähän niihin kontrolleihin. Siinä semmoisia taka-ajokohtauksia, joissa pitää vain juosta ja ajoittaa ne hypyt oikein. Mutta siinä oli semmoisia aitoja, niin se sankari jäi aina viimeiselle aidalle. Se vaan niin kuin, minä nyt tässä kyyhötän. Ja se kuoli sen takia. Se ei vaan niin kuin osannut hypätä siitä eteenpäin. Mä en tiedä miksi. Se on vaan mies. Mies tekee virheitä. Niin. Hälle pitää antaa anteeksi. Siinä kohtaa mä niin kuin vihasin sitä peliä aika paljon. Okei. Okay. Vihasana tuli ensimmäistä kertaa tässä arviossa esiin. No siis mä en yleensä, niin kuin, tai kuten tiedetään, niin mä oon aika rauhallinen ihminen, mutta että sitten jotkut pelit saa mut turhautumaan todella pahasti. Sitten siellä on fuck, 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 fuck. Enkä puhu naimisesta. Naimisesta päästään luonnollisesti muiden hyvien ominaisuuksien pariin, eli lisäpeliarvoa tai lisäuudelleenpeliarvoa antaa tässä pelissä on jonkin verran kerättävää maastossa, ja aina kun alkaa uusi chapteri, se näyttää paljonko on löydettävää ja näin poispäin. Maastosta löytyy kuolleiden henkilökortteja, sieltä löytyy muutamia päiväkirjasivuja ja muitakin muistoreliikkejä, kuin myös vanhoja elektroniikkapelejä. Se oli vähän omituista, miksi sen Randallin päiväkirjasivuja sieltä ylipäätään löytyy? Ja huomasitko sen, että ne ID-kortit, ne oli kaikki tämmöisiä kuuluisia sarjamurhaajia? No tämmöinen kyllä aspekti jäi huomaamatta, vaikka kaikki keräsin. Joo, minäkin keräsin kaikki. Tämä on historiassa kolmas mun Xbox-peli, josta mä oon kerännyt kaikki achievementit. No mä en muista montako mulla on, ei mullakaan tätä hirveän monta ole, mutta tämä on ensimmäinen tämmöinen Xbox Live Arcade-peli, jossa on 400 pistettä gamerscorea, koska Microsofthan tosiaan keväällä nosti sitä 200-400 pisteeseen. Tämä on nyt ensimmäinen, josta on täydet 400/400 otettu. Joo, sama, niin. Mutta se johtaa just siihen, että tämän jälkeen mä en ikinä halua koskea siihen peliin ollenkaan. Se on totta. Se jätti miellyttävän maun suuhun ja näytti kauniilta. Puhutaan se, mitä se teki mun silmille. Elikäs puhuttiin jo siitä, että Randall on mies, se oli hyvin tehty ja liikkuu nätisti, mutta muutenkin just niin tämä 2,5D-grafiikka, mikä tässä on, niin se on näyttävää. Eli siinä kun Randall kiipeilee sähkölinjoja pitkin ylhäällä ja alhaalla vilisee zombit, ne tekee omia juttuja. Se on tosi eläväisiä ja kaoottisen tuntuneet nämä lähiöalueet, mitä siellä näkyy. Ja visuaalisesti mä tykkään tästä pelistä ihan hirveästi, jopa niistä välianimaatioista, jos sä et tykännyt. Olihan se kyllä, ja sitten varsinkin siinä eräs niistä semmoisista flashback-kohtauksista oli todella upea. Siis oli semmoinen niin kuin, wow, wow. Mä en tiedä, kuvaile sanalla, millainen se oli wow, koska mä en tiedä yhtään, mistä puhutaan. Randall menee kotiinsa. Jälleen kerran se menee siinä flashbackissa aika monta kertaa kotiin, mutta taustalla näkyy semmoisia valtavia varjoja. Joo, niin punainen tunnelma. Joo, kyllä, joo. Oli kriisin tunnetta ilmassa. Ja se oli mukavia hetkiä tämän parissa pysty viettämään, mutta nyt mennään sitten siihen isoon miinukseen, joka on pelin pituus. Vähän niin kuin mulla, tuo peli oli liian lyhyt. Siis käytännössä, jos ei joudu hoonaamaan niitä tasohyppelykohtauksia kymmeniä kertaa niin kuin minä, niin tämä menee varmaan pariin tuntiin läpi. Plus sitten vielä tunti, pari, että kerää ne puuttuvat kollektiivilet. Nelisen tuntia varmaan sai kulutettua tämän parissa, joo. Eli tämä tosiaan niin kuin sillä pistemäärällä, mitä tämä nyt oli, 1200, kun tämä nyt oli, niin pitää vähän varautua siihen, että niin, vaikka tykkää paljon, niin ehkä voi jäädä vähän hapan maku siitä, että se peli sitten yhtäkkiä lopahtaakin hyvin nopeasti. Mutta siitä huolimatta mä tykkäsin tästä sellaisena välipalana erittäin paljon. Kyllähän se niin kuin niitä raivostuttavia tasohyppelykohtauksia lukuun ottamatta oli toimiva. Ja siis tavallaan tämmöiseksi gamerin arviopeliksi. Täydellinen. Täydellinen, joo. Ja varsinkin kun sain ne kaikki achievementit, niin siinä mielessä olen täysin tyydytetty, mutta jos olisin tavallinen kuluttaja, niin ehkä odottaisin, että se tulisi johonkin puoleen hintaan esimerkiksi. Joo, voi olla näin, mutta se on, että mä oon innoissani tästä pelistä, koska mä oon aina innoissani, kun näkee, että 2D-tasoloikka uudistuu ja tälleen sitä pystytään käyttämään uudelleen hienosti, niin mä aina tykkään siitä. Ja sen takia mä en ole pettynyt, enkä valita sitä pituudestakaan, koska mulla oli tosiaan niin hauskaa tämän pelin parissa. Sanoinko mä sen äsken? Kenties. Ja muuten se on sanottava, että mikä niin kuin tavallaan lisäsi sitä tuskaa oli se, että lataustauot on aika pitkiä loppujen lopuksi. Yllättävän pitkiä. Yllättävän pitkiä, että tämä on kumminkin ihan kiintolevyltä pyörivä latauspeli, niin varsinkin kun kuoli kymmeniä kertaa samassa kohtaa, niin sitä latausruutua joutui katsomaan melkein enemmän kuin sitä itse peliä. No, tällaista se on joskus. Kaikki ei voi tehdä Trialsin kaltaisia loistavia pelejä, joissa hypätään saman tien takaisin radalle.
Vain suomalaiset osaa sen, ehkä. Kenties. No niin, se oli siinä. Deadlight, zombit jyllää peleissä. Deadlight jyllää XBLA:ssa. Tutustukaa vaikka trailin kautta, jos ei muuten, mutta kyllä mä suosittelen. Ja Babylon 5, ne Shadowit ei enää jyllä, koska se Seridan ajoi ne pois. Mahtavaa. Ensi viikkoon. Peace.